mulla on tää paksu tää, mut tää kohta koko. Ja silti mulla on kaikki tää vapaata. Mä voin tehdä mitä vaan, kun mulla on tää, mä voin taivuttaa. Niin jos mä taivutan ja tää otan ylös, tämä kohta vetää mut ylös. Ei niin, että mä teen jotenkin näin itselleni. Vaan tää on kaikki tää täällä ja sitten vartalonpito on täällä. Ja tästä tulee se yhteinen tasapaino sen liikkuvan hevosen kanssa. Se on sen kanssa niin kuin ihan suoraan siellä. Ja sitten sulla on tää. Ja sama kuin jos olisi myös tanssia, jos se on amatööritanssia, niin se on niin kuin näin. Ja ammattilainen on niin kuin näin. Sillä voi olla vaikka niin kuin nuorista tässä, se on näin. Ja se käsi on näin, ja jos on, niin se on tämmönen. Ja tää on aina, että hei, ja silloin, et mä voisin kuvitella, että jos olisi lähtöstä, niin tämä on tiukka. Ja nää on tavallaan täällä ja on lapatuki, mutta näähän pitää olla kans herkät. Kyllä. Et se on sitten, nää on tosi herkkänä siinä. Kyllä. Niin, varmaan samoin elementtejä.